taas vaan taas, kattasit kahleeteen. Synnit voitit, Jeesus oot voittaja. Armo vie muut voittoon, sen päivän kolmanteen. Lisää hetken kuluttua. Tää oli vielä soundcheck, mutta kiitos. Kiittää tänään tämän tilaisuuden mahtavalla Raamatun paikalla. Mennään suoraan hyvään asiaan. Ja meillä on paljon hauskaa ohjelmaa myös tänään, hyvää musiikkia, mutta mä haluan mennä suoraan Jumalan sanaan tänään. Ja tulkaa vaan tiimi kanssa tänne istumaan, tulkaa lähemmäs vähän tänne tuoleille, lapset ja aikuiset. Ja aloitellaan tätä tilaisuutta ja mä uskon, että moni meistä haluaa olla ihan mukana kuuntelemassa sitä, mitä tänään puhutaan ja mitä tänään julistetaan. Luukas 19.10 sanoo näin. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Raamattu puhuu hyvästä paimenesta, joka jättää 99 lammasta löytääkseen sen yhden, joka on kadonnut. Ja me tiedetään, että tänäkin iltapäivänä, tänä iltana, kun meillä on tämä tilaisuus täällä Hämeenlinnassa, me tiedetään, että täällä on monia, jotka on kadonneita. Ehkä sä tunnet jopa omassa elämässäsi niin, että sun tää suunta on kadonnut. Ehkä sulta on suunta kateissa. Ja ihmisen poika Jeesus Kristus on tullut, jotta sä voisit löytää sun elämällesi suunnan, jotta sä voisit löytää sun elämällesi tarkoituksen. Jumala rakastaa jokaista ihmistä, hänellä on hyvä suunnitelma jokaiselle ihmiselle. Johannes 3, 16 ja 17 sanoo näin. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan saisi ikuisen, iankaikkisen elämän. Ja Raamattu jatkaa jakeessa 17. Ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan että maailma hänen kauttaan pelastuisi. Mä toistan sen. Kuuntele tarkkaan. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan että maailma Jeesuksen Kristuksen kautta pelastuisi. Tätä hyvää sanomaa me ollaan tänään tultu julistamaan tänne Hämeenlinnaan. Sitä, että Jumala on hyvä ja että hän on avannut meille tien. Joko Jumala on olemassa, joko hän on Raamatun Jumala. Tai sitten ei ole Jumalaa. Ja me tiedetään, että Jumala on. Luomakunta itsessään vakuuttaa meille, että kaikki on luotu hänen kauttaan, Jeesuksen Kristuksen kautta. Mutta sä et voi rakentaa omaa jumalakuvaa. Suomessakin, jos menee kyselemään, kuuntele tarkkaan, tämä asia oli mun sydämellä. Sun pitää kuunnella tarkasti, mihin mä oon menossa. Älä vaan irrota yksittäistä lausetta siitä, mitä mä sanoin. Suomalaisista, jos menet kysymään ja juttelemaan, sanotaan näin, että Kehä Kolmosen ulkopuolella, niin 90% ihmisistä uskoo, että Jumala on. Että on olemassa joku korkeampi voima, että on olemassa Jumala. Koska Jumala on laittanut iankaikkisuuden jokaisen ihmisen sydämeen. Mutta mä haluan sanoa tämän asian, että sä et voi tehdä omaa kuvaa Jumalasta. Vaan sun täytyy katsoa Raamatusta, minkälainen Jumala on. Ja Jeesus Kristus on se Jumalan täydellinen kuva. Jumala antoi Jeesuksen, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan että jokainen, joka häneen uskoo, saisi iankaikkisen elämän. Ja hän ei lähettänyt Jeesusta tänne maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan nimenomaan sitä varten, että maailma voisi hänen kauttaan pelastua. Ja tiedätkö mitä, tämä on hyviä uutisia sulle. Raamattu sanoi, että jokainen, joka uskoo, joka huutaa avukseen Herran nimeä, se pelastuu. Mutta Jumalalla on hyvä suunnitelma. Raamattu sanoo, että jokainen on syntiä tehnyt. Kaikki on joutuneet eroon Jumalasta, eroon Jumalan kirkkaudesta. Raamattu sanoi, että synnin palkka on kuolema.
mutta Jumalan armolahja on ikuinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa meidän Herrassamme. Raamattu sanoo myös, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ystävä, kuuntele tarkkaan, se jokainen tarkoittaa sinua. Se ei tarkoita sitä, että sä oot jonkun tietyn kirkon jäsen. Se, että sä oot luterilainen, että sut on lapsena kastettu. Se, että sä oot vapaakirkollinen, tai helluntailainen, tai ortodoksi, se ei pelasta sinua, vaan usko Jeesukseen pelastaa. Ja jos et sä voi muistaa sellaista hetkeä, että Jeesus tuli sun sydämeen asumaan ja antoi sun synnit anteeksi, niin ihan tässä tilaisuuden alussa mä haluan antaa sulle mahdollisuuden varmistaa se, että Jeesus todella asuu sun sydämessä, että sä oot saanut sun synnit anteeksi. Ja mä haluan kysyä sulta vielä kaksi nopeaa kysymystä. Ensimmäinen on se, että tiedäthän sen, että Jumalalla on se hyvä suunnitelma sinun elämällesi. Hän on henkilökohtainen Jumala ja hän haluaa, että sinulla ei ole uskontoa, vaan että sinulla voi olla elävä usko häneen, elävä suhde häneen. Ja toinen tärkeä kysymys on se, että jos tänään jostain syystä sun elämä päättyisi täällä maan päällä, jokainen meistä lähtee jossain hetkessä, niin olisitko sä 100% varma siitä, että sä pääsisit ikuiseen elämään taivaassa? Ja täällä me ollaan kertomassa näitä hyviä uutisia, että jos sä et ole varma siitä, että sä pääsisit taivaaseen, niin sä voit huutaa avuksi tänään Jeesuksen nimeä. Mä itse asiassa ihan ennen kuin me mennään meidän lauluihin ja ohjelmaan, niin monessa kaupungissa mä oon kokenut näin, että mun täytyy ensin puhua nämä asiat. Ja me puhutaan ehkä vähän enemmän myöhemminkin, mutta meillä on mahtavia asioita, niin kuin flyerissakin oli, että me annetaan lahjakortteja, täällä on hyvää musiikkia. Mutta mä haluan kysyä sulta tämän kysymyksen. Mieti sitä vielä ihan henkilökohtaisesti omalla kohdallasi. Että olisitko sä 100% varma siitä, että sä pääsisit ikuiseen elämään taivaaseen, jos jostain syystä sä kuolisit, jos sun elämä päättyisi täällä maan päällä. Ja jos et sä ole varma, mä haluan antaa sulle mahdollisuuden tänään ottaa Jeesus vastaan sun sydämeen. Mä en pyydä sua liittymään River Churchiin, mä en pyydä sua liittymään helluntaiseurakuntaan, mä en pyydä sua liittymään luterilaiseen kirkkoon, mä pyydän tänään sua liittymään Jeesuksen perheeseen, Jumalan perheeseen ja avaamaan sun sydämen Jeesukselle. Ja nyt mä haluan antaa sulle mahdollisuuden rukoilla tässä hetkessä, jos sä et ole koskaan vielä tehnyt tätä päätöstä, tai jos sulla ei tänään ole pelastusvarmuutta, tai ehkä sä joskus otit Jeesuksen vastaan sun sydämeen, mutta tänään jostain syystä sä oot ajautunut kauas näistä asioista. Jos sä haluaisit varmuuden sun pelastuksesta, tai jos sä ensimmäistä kertaa haluat ottaa Jeesuksen vastaan, tai jos sä tarvitset sen, että sä uudistut sun uskossa. Ehkä on ollut asioita, mitkä on vienyt sua kauemmas Jumalasta, ja ikään kuin tuntuu, että sä oot ajautunut niin kauas siitä yhteydestä, elävästä yhteydestä Jumalaan. Niin voiko mä pyytää ihan näin, että merkkinä Jumalalle ja merkkinä minulle, niin ihan vanhanaikaisella tavalla, niin voisitko kevyesti nostaa sun kättä kohti taivasta? Merkkinä Jumalalle ja merkkinä mulle. Mä pyydän, että kukaan ei kattelisi ympärilleen juuri nytte, vaan sä voisit ihan reilusti nostaa sun kättä. Onko tässä joku tässä edessä tai sivulla, joka haluaa varmistaa tänään se, että sä voit olla matkalla taivaaseen? Mä näen sun käden, mahtavaa. Onko ketään muuta tässä? Ja siellä kauempana myös, mahtavaa. Todella hienoa, kiitos. Me toivotetaan myös kaikki ne tervetulleeksi, jotka haluaa seurata tätä tilaisuutta hieman kauempaa. Oot lämpimästi myös tervetullut tähän mukaan. Rukoile mun kanssani tää rukous. Jos sä haluat ottaa vastaan tän Jumalan mahtavan lahjan, joka on ilmainen lahja, mikä ei maksa mitään. Mutta kuitenkin Jeesus maksoi kalliin hinnan, mutta meille se ei maksa mitään. Me otetaan se vaan vastaan. Rukoile tämä lyhyt rukous mun kanssa ihan koko sydämestä. Rukoile se mun perässä. Mutta älä ainoastaan toista näitä sanoja, vaan ihan tarkoita jokaista sanaa sydämesi pohjasta. Rukoile ääneen mun kanssa. Sano vain, Jeesus Kristus. Jeesus Kristus. Sano vielä tää rohkeasti mun kanssa ääneen. Jeesus Kristus. Jeesus Kristus. Kiitos siitä. Kiitos siitä. Että kuolit ristillä. Että kuolit ristillä. Minun puolestani. Minun puolestani. Ja nousit ylös kuolleista. Nousit ylös kuolleista. Kiitos siitä. Kiitos siitä. Että tulit lihaan. Ja maksoit ristillä syntieni hinnan, jotta saan olla vapaa. Jeesus, otan vastaan sen lahjan, minkä olet minulle antanut. Käännyn pois synnistä, käännyn pois maailmasta, kohti sinua, Jeesus. Täytä minut pyhällä hengellä ja anna nälkä Jumalan asioihin. Kiitos Jeesus, että olet nyt Herrani ja olet pelastajani. Olen matkalla taivaaseen, olen saanut synnit anteeksi, koska Jeesus on sydämessäni. Ja hän on nyt Herrani.
Aamen. Teille kaikille, jotka rukoilitte sillä tavalla, että sä vastasit tähän kutsuun, mihin mä pyysin sua vastaamaan, niin mä haluan oikein julistaa. Mä tiedän, että osa rukoili tässä tukena ja se on hyvä asia, mutta teille, jotka vastasitte tähän kutsuun kättä nostamalla, tai jos sä olit vähän siellä kauempana ja sä halusit rukoilla tämän rukouksen ihan koko sydämestä Jumalan edessä ja ihmisten edessä, niin mä haluan julistaa Jumalan palvelijana sulle, että usko kaikki syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Raamattu sanoo, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Mä voin sanoa, että sä oot uusi luomus Jeesuksessa, Kristuksessa. Vanha on mennyt ja uusi on sijaan tullut. Ja tää on ne hyvät uutiset, mitä me ollaan täällä julistamassa. Ja tänään koin näin, että mä haluan julistaa ne ihan tässä ensimmäisenä, ennen kuin me mennään mihinkään muuhun. Meillä on mahtavaa musiikkia, jota me saadaan kohta kuulla. Mutta tää on kaikkein se tärkein sanoma, mitä me halutaan täällä Hämeenlinnassa ja ympäri Suomea myös olla julistamassa. Me kierretään 3 tiimillä. 52 kaupunkia ja me ollaan nyt oltu jo viimeisen 8 päivän aikana 24 kaupungissa. Usko tai älä. Mutta ollaan aika pitkällä jo tässä kiertueella, vaikka on toinen viikko vielä vasta alussa. Ja tosiaan sä voit seurata lisää näistä kaupungeista nettiosoitteesta riverchurch.fi. Church kirjoitetaan C-H-U-R-C-H. Näin. .fi, riverchurch.fi. Käy sieltä katsomassa, mihin ollaan menossa. Me ollaan menossa tästä seuraavaksi Hyvinkäälle. Ja Hyvinkää on hyvin lähellä. Se on huomenna kello 13:15 Hyvinkään torilla. Jos oot hyvinkääläinen ja kuulet ääneni, tai jos oot hämeenlinnalainen ja tykkäät tästä sanomasta jo, mitä me julistetaan täällä, niin tervetuloa Hyvinkäälle huomenna. Tästähän ei mene kuin junalla parikymmentä minuuttia ja autolla hurauttaa hetkessä. Tervetuloa sinne. Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Tää on se tärkein sanoma ja aivan mahtavaa, että mä sain se täällä julistaa. Ja tää on se, tiedätkö, ytimessä oleva sanoma. Joskus me kristitytkin sanotaan ajatella, että se on se, että kun äänestetään eduskuntaa kristittyjä kansanedustajia, se saa aikaan sen muutoksen. Mutta mä voin kyllä sanoa sulle, että on hienoa, että meillä on uskossa olevia kansanedustajia. Mäkin tunnen yhden tai kaksi niistä, ne tekee hyvää työtä, mutta kyllä se kuule evankeliumi on ja evankeliumin julistus, mikä muuttaa ihmissydämet ja sitä kautta tämä maa muuttuu. Ja me tarvitaan enemmän semmosia ihmisiä, niin kuin meidän tiimiläiset. Mä en halua ottaa sitä kunniaa itselleni tai meidän tiimille. Annetaan kaikki kunnia Jeesukselle, mutta me halutaan sanoa, että tämmöisenä nuorina aikuisina ja nuorina ihmisinä, mun oma poikakin on täällä grillimestarina tänään, tekee mahtavaa työtä siellä, niin tiedätkö, tästä on kysymys, että me lähdetään liikkeelle, kuulut mihin seurakuntaan tahansa. Meidän jokainen on kutsuttu julistamaan tätä hyvää sanomaa Jeesuksesta. Muistatko sen, kun Raamattu kertoi siitä, että Jeesus, kun hän eli maan päällä, niin hän matkusti ympäri sitä pyhää maata. Ja hän teki hyvää. Hän julisti Jumalan valtakuntaa, paransi sairaat, vapautti vangitut, vapautti riivatut ja julisti Jumalan valtakunnan tulemista ja hyviä uutisia. Aivan mahtavaa. Tätä samaa meidät on kutsuttu tekemään. Tosiaan tuu Hyvinkäälle huomenna ja sitten meillä on myös sieltä nettisivuilta voit katsoa sitten muita paikkoja, missä me ollaan tällä viikolla. Mutta olkoon tässä paikassa vapaus ja ilo tänään. Ja tosiaan tervetuloa vielä sieltä kauempaakin. Meillä on muutamia istuimia tässä vielä jäljellä. Mutta nyt me lauletaan sellainen mahtava laulu. Hei, mä ehkäpä haluat sanoa tästä hieman enemmän, kuka tämän laulun on tehnyt ja missä olosuhteissa, missä tilanteissa se on syntynyt. Ja sitten kuunnellaan tämä mahtava laulu ja sitten tästä mennään eteenpäin meidän tilaisuudessa. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Joo, terve tosiaan munkin puolesta, eli Tiio se Heimo Helsingistä. Ja mulla on etuoikeus laulaa teille tänään Mikko Kuustosen tunnetuksi tuoma kappale Jää kuuntelemaan. Eli nuorena miehenä Mikko Kuustonen teki, muistaakseni, tämän samanniminen levy. Ja tää on nimikkobiisi siitä. Ja tää kertoo siitä, kuinka Mikko löysi kanavan kertoa Jeesuksesta ihmisille, jotka eivät vielä häntä tunne. Jää kuuntelemaan tää biisi. Saisin sinulle kertoa,
ystävää. Minkä koen mä toisin, missä totuudin mä näin. Kun vain aloiksi pukea voisin tämän rakkauden sisälläin. Miksi nytkin hiljaa mä oisin ja kaiken pitäisin vain itselläin. Tiedätkö, ystäväin on jotain meitä paljon viisaampaa, joka maailmasi kääntää oikein päin. Nyt pyydän, jää kuuntelemaan. Miksi aivan suotta pelkään kuulla tätä vanhaa sanomaa, jota kuitenkin kaipaan. Vain tämä mielesi rauhoittaa. En tahdo painostaa, en pakota sinua voi. Mutta tahdon vakuuttaa, tämä elämä mulle toi. Tiedätkö, ystäväin on jotain meitä paljon viisaampaa. Kiitos. Gospel-muusikko Heimo Tiihonen. Ja Heimo, itse asiassa mä koin, että tää toimi niin hyvin nyt täällä Hämeenlinnassa, tää mahtava laulu, että voitko valmistautua seuraavaan kappaleeseen, joka on Yksi tie. Nää on Juha Tapion tekemät sanat ja vanha amerikkalainen gospel-kappale. Ja me halutaan tästä yhdestä hyvästä tiestä tänään laulaa. Joten kuullaan vielä yksi laulu lisää Heimolta. Mä uskon, että nämä laulut tulee siunaamaan. Ja sinänsä jo, tiedätkö, tällaiset laulut, mitkä on täynnä evankeliumin sanomaa ja täynnä Jumalan sanaa, niin nämä jo puhuttelee ihmisten sydämiä näissä ikuisuusasioissa. Joten kuuntele tarkkaan, mitä tämä laulu sanoo. Se, mitä äsken tuossa puhuinkin oman sanomani aikana, jossa me saatiin nähdä, kuinka muutama ihminen tässä halusi avata sydämensä jo Jeesukselle. Todella on olemassa yksi tie, ei ole montaa tietä Jumalan luo, vaan on yksi tie. Ainoastaan Jeesus Kristus pelastaa. Ainoastaan Jeesus Kristus on tie Jumalan luokse. Ja kukaan ihminen ei voi väittää mitään siihen vastaan. Joko Jeesus oli kaikkia sitä, mitä hän sanoi olevansa. Ja hän sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Halleluja. Ja me ollaan saatu kokea hänen muuttava voimansa. Tai sitten me voidaan sanoa vaan, että hän oli yksi uskonnollinen opettaja muiden uskonnollisten opettajien joukossa. Mutta tiedätkö mitä? On historiallinen tosiasia, että Jeesus Kristus eli 2000 vuotta sitten pyhässä maassa, Israelin maassa. On historiallinen tosiasia, että hän kuoli ristillä. Se on Raamatun tosiasia, mutta se on myös historiallinen tosiasia roomalaisesta historian kirjoituksesta. On historiallinen tosiasia, että hän eli, että hän palveli. On historiallinen tosiasia, että kristiusko on muokannut koko länsimaisen kulttuurin. Turin ja hyvinvoinnin. On historiallinen tosiasia, että Jeesus Kristus kuoli ristillä. On historiallinen tosiasia, että hän nousi kuolleista kolmantena päivänä. Ja toisin kuin Muhammedin ruumis, Buddhan ruumis, monien uskontojen perustajan ruumis, Jeesuksen hauta on tyhjä. Hänen ruumistaan ei koskaan löydetty. Jeesus Kristus elää ja tästä tiestä, tästä nimestä me tänään laulamme. Ja Jeesus Kristus tänäänkin, ystävä, jos avaat sydämesi, hän voi sinut pelastaa, hän voi sinut
rapauttaa alkoholin kahleista, huumeiden kahleista, pornografian kahleista, kaikenlaisten riippuvuuksien, lääkeriippuvuuksien kahleista, sairauksien kahleista. Tänään me rukoillaan myös sairaiden puolesta. Meillä on tiimissä ihmisiä, joilla on erityinen armolahja myös siinä, että kun he rukoilevat, niin sairaat tulevat terveeksi. Ole siunattu, ystävä. Mä haluan vaan se, että sä sanot, että vaikka me välillä puhutaan innolla ja vaikka me välillä puhutaan, että me innostutaan, niin se on rakkaudesta käsin. Jeesus rakastaa sinua ja me ollaan niin innostuneita Jeesuksesta. Sen takia meidän äänenkin paino välillä nousee. Hän on hyvä Jumala. Hän rakastaa todella paljon sinua. Kunnia Herra Jeesus. Hän todella parantaa. Hän vapauttaa tänään. Kiitos Herra Jeesus, saan julistaa sinun rauhaa, sinun parantavaa voimaa, sinun pelastavaa voimaa, sinun hyvyyttäsi tälle kaupungille ja jokaisen ihmisen elämään, joka sinulle Herra avaa sydämensä. Kiitos Herra, että saadaan nähdä myös eri seurakunnissa tässä kaupungissa se, että herätyksen tuulet alkaa puhaltaa. Me julistetaan, että Hämeenlinnassa Herra, että Hämeenlinnan parhaat päivät saisivat olla edessäpäin. Kiitos Herra, että monia ihmisiä tulee uskoon. Ja niin kuin Raamattukin sanoi apostolien teoissa, että jopa jo monia pappeja tulee uskolle kuuliaisiksi. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos siitä, että Herra liikut ihmisten sydämissä. Herra, kun monien myös tämän viimeisen muutaman kuukauden aikana ehkä luottamus maailman asioihin ja maalliseen hyvinvointiin ja materialismiin on Herra horjunut. Niin kiitos Herra siitä, että me saadaan julistaa, että sinussa on ikuinen turva ja sinussa on ikuinen pelastus. Me rukoillaan Herra, että sadat tai jopa tuhannet ihmiset tässä kaupungissa tulevan vuoden ja tulevan kahden vuoden aikana saa tulla uskoon ja Herra, saa tulla juurtutetuksi paikalliseen seurakuntaan. Jeesuksen opetuslapsia, Jeesuksen opetuksia seuraamaan. Halleluja. Elävään uskoon. Amen. Amen. Irti uskonnosta. Elävään uskoon. Uskonto orjuuttaa. Uskonto orjuuttaa, mutta Jeesus vapauttaa. Kunnia Herralle. Halleluja. Amen. Siihen voi sanoa amen. Amen. Halleluja. Uusi aika tälle kaupungille. Kunnia Herralle. Yksi tie. Ole hyvä. Gospelmuusikko Heimo Tiihonen. Halleluja. On yksi tie, vain elämä, se kulkee halki pimeän. Yli vuorien, poikki laksojen, valaisee kirkkaus ikuinen. Vain rakkaudessa Kristuksen elämä on iäinen. Saat rauhan hänen haavoissaan, siis turvaa vain vapahtajaan. Niin kirkas joki tien vierellä, joessa virtaa elämä. Sua kutsutaan tuon joen luo, kuule janosi pois juo. Vain rakkaudessa Kristuksen elämä on iäinen. Saat rauhan hänen haavoissaan, siis turvaa vai vapahtajaan. Jos varjot nuo yön pimeän, päälleet matkan katkaisten, niin luotan vaan vapahtajaan, hän sinut valon johdattaa. Vain rakkaudessa Kristuksen elämä on iäinen. Saat rauhan hänen haavoissaan, siis turvaa vain vapahtajaan. Vierelläs hän sua kuljettaa, voidakseen valot peuljettaa. Ei mitään oo sen parempaa, kuin olla hänen lapsena. Vain rakkaudessa Kristuksen elämä on iäinen.
saat rauhan hänen haavoissaan, siis turvaa vain vapahtajaan. Vain rakkaudessa Kristuksen elämä on iäinen. Saat rauhan hänen haavoissaan, siis turvaa vain vapahtajaan. Amen. Kiitoksia paljon. Amen. Mä haluan puhua ihan vähän aikaa vielä sellaisesta aiheesta niille, jotka on saanut jo Jeesuksen ottaa elämäänsä vastaan. Tämä on meille toivon sanoma ja tämä on meille voiman sanoma. Mutta mä haluan myös julistaa sinulle, että Raamattu puhuu monin paikoin siitä, että Jeesus saapuu pian. Jeesus saapuu pian. Tämä kristillisen kirkon aika ja toiset ihmiset sanoo seurakunnan aika. Voidaan käyttää myös nimeä armon aika. Niin se on tulossa jossakin vaiheessa päätökseen. Me emme tiedä täsmällistä hetkeä, mutta Jeesus kehotti meitä seuraamaan aikojen merkkejä. Ja me halutaan olla tänään uskovina myös julistamassa tässä kaupungissa, että Jeesus pelastaa, Jeesus vapauttaa, Jeesus parantaa, mutta hän on myös pian saapuva kuningasten kuningas. Monet tuntevat joulun tarinan, kuinka jouluna Jeesus tuli seimen lapsena tänne maan päälle. Mä haluan tänään julistaa sinulle sen Raamatun totuuden, että kun hän saapuu toisen kerran, niin hän ei enää tule seimen lapsena, vaan hän tulee kuningasten kuninkaana ja se tulee olemaan hyvin erilainen tuleminen. Monet kirkotkaan, monet kristityt, monet uskovat eivät enää näistä asioista puhu, mutta me halutaan olla myös tänään julistamassa tätä Raamatun totuuden aspektia. Hyvin tärkeä osa meidän uskostamme, että Jeesus saapuu pian. Ja mä haluaisin kysyä sinulta, joka olet uskossa, joka kunnioitat Jumalan asioita, joka oot avannut sydämesi Jeesukselle. Onko sun lampussasi öljyä? Jeesus lupasi, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman olla hänen todistajiaan. Ja mä en tänään kreikan kieltä sen enempää täällä luennoin, mutta tuo sana voima alkukielessä on sana dynamis, josta me saadaan suomenkin kieleen sellaiset sanat kuin dynaaminen, joka tarkoittaa voimallinen, eteenpäin menevä, ja myös dynamiitti, jota ennen vanhaa käytettiin rakennustyömailla räjäyttämään kalliota. Nykyään taitaa olla sitten vähän tehokkaammat muoviräjähteet jo käytössä, mutta ymmärrät sen, että se tarkoittaa tällaista räjähtävää voimaa. Eli todella jokaisen uskovan sydämessä Herra haluaa myös täyttää meidät Pyhällä Hengellä ja tulella niin vahvasti, että jokainen meistä saa omalla paikallaan olla mukana viemässä evankeliumin hyviä uutisia. Kaikkia meitä ei ole kutsuttu saarnaajiksi. Minä itse tiedän, että minut on kutsuttu evankelistan työhön ja myös pastorin työhön, jota saan tehdä tuolla pääkaupunkiseudulla kansainvälisessä seurakunnassa. Mutta tiedätkö, kaikkia meitä ei ole kutsuttu siihen. Jotkut meidät on kutsuttu kauppiaiksi, jotkut meidät on kutsuttu ehkä bisnesmiehiksi tai naisiksi, ja joku on saatettu kutsua jopa poliitikoksi. Semmoinenkin ihme voi tapahtua, ja kuinka moni ymmärtää, että tänä aikana me tarvitaan sellaisia uskovia poliitikkoja, jotka ei ole lahjottavissa ja joita ei pysty ostamaan. Tämä on hyvin tärkeä alue myös. Ja missä tahansa sinä teet työtä, ehkä sä oot perheen äiti, ehkä sä oot perheen isä, niin mä haluan, että siihenkin työhön, mihin Herra on sut kutsunut kasvattamaan sun lapsia, rakentamaan kotia, rakentamaan perhettä, niin Jumala haluaa antaa Pyhän Henkensä voiman siihen. Tämä on todella hyviä uutisia. Meidän ei tarvitse elää tätä elämää yksin, vaan Jeesus lupasi, että hän lähettää toisen hänen kaltaisensa Pyhän Hengen puolustajaksi ja voimaksi. Ja jokainen meistä, vaikkei meitä kaikkia ole kutsuttu evankelistoiksi tai julistajiksi tai pastoreiksi tai saarnaajiksi, mutta jokainen meistä on kutsuttu olemaan hänen todistajansa. Ja tänään mä haluaisin, että jokainen uskova tässä paikassa voisi ottaa vastaan tämän voiman. Että sä voit ottaa vastaan tämän valtuutuksen. Todella tämä on Raamatun lupaus. Koska mä haluan kertoa sen, että voit ymmärtää sen, kun tarkkailet sun aikaa tässä ympärillä, mitä saimme kokea myös Suomessa viimeisen muutaman kuukauden aikana. Kuinka asiat on tulossa päätökseen. Kuinka kaikki se, minkä me pidämme itsestäänselvyytenä, se voi hetkessä horjua. Ja tämä ei ole mitenkään pelotteleva sanoma, tämä vaan sen toteamista, mitä Raamattu puhuu. Raamattu nimittäin ennusti melkein 2000 vuotta sitten, kun Uusi testamentti on kirjoitettu pyhien miesten toimesta Jumalan Pyhän Hengen ulos hengittämänä. Se on Jumalan sana, se on Jumalan pyhää sanaa, kuinka nämä asiat tulisivat tapahtumaan.
Raamatussa on useita kohtia, jotka tätä julistaa, mutta yksi kohta löytyy täältä Luukkaan evankeliumista. Ja mä haluan itse asiassa, mä puhun pääasiassa nyt niille, jotka on jo uskossa. Niille, jotka on kristittyjä, jotka on ottanut Jeesuksen vastaan sydämeensä. Heille ensisijaisesti mä haluan nyt juuri suunnata sanani. Mä äsken hetki sitten suuntasin sanani kaikille ihmisille. Annoin mahdollisuuden myös ottaa Jeesuksen vastaan sydämeen, jos koskaan et ole ottanut Jeesusta vastaan. Mutta myös jos nämä asiat sua kiinnostaa enemmän, vaikka et olisi ehkä sitä uskonratkaisua itse vielä tehnyt, niin on hyvin mielenkiintoista tietää, mitä Raamattu näistä asioista puhuu. Täällä sanotaan näin. Luukas 21. Luukas 21. luku. Ja joku jo ajattelee, että onko tää tämmönen nyt vihapuhetta. Ei ole, vaan rakkauden puhetta. Tiedätkö, jos lapsi on juoksemassa kalliolta tai jostain jyrkänteeltä alas, niin se on vanhemman rakkautta, että hän huutaa kovaan ääneen. Joskus tarvitaan koviakin vakavia äänenpainoja. Otetaan se lapsi kiinni siitä ja temmataan ennen kuin se juoksee jyrkänteeltä alas. Nämä on hyviä uutisia ja rakkaus on se liikkeelle paneva voima, mikä meidät on saattanut eteenpäin. Ja saattanut, se on se syy, miksi me nuorina ihmisinä, nuorehkoina ihmisinä, perheellisenä ihmisinä kierretään 52 kaupunkia tänä vuonna ja halutaan julistaa tätä sanomaa. Eli Luukas 21 ja Jeesuksen sanat täällä. Hänen rakkautensa sanat. Niin hän sanoi, katsokaa ettei teitä eksytetä. Sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen se ja aika on lähellä. Mutta älkää menkö heidän perässään. Me voidaan nähdä ihan historiastakin, että on ollut monia ihmisiä, jotka on väittänyt, että minä olen Jeesus, minä olen Messias. Ja sitten on saanut ihmiset tekemään jopa hirvittäviä asioita erilaisissa lahkoissa. Tästä voisi mainita esimerkkinä monet semmoiset hyvin kontrolloivat uskon suunnat, jotka odottaa tietynlaista käytöstä, tietynlaista toimintatapaa seuraajiltaan. Ja en mene nyt niihin esimerkkeihin sen kummemmin, mutta me kaikki voimme järkevinä ihmisinä, ajattelevina ihmisinä myös ymmärtää. Ja monet on ehkä tutkinut historiaa, että tällaisiakin liikkeitä on ollut. Jeesus varotti siitä, että älkää menkö heidän perässään. Vaan niin kuin tässä ensimmäisessä laulussa Heimo julisti toisessa säkeistössä, että aivan suotta pelkäät kuulla tätä vanhaa sanomaa. Se on se vanha sanoma Jeesuksesta Kristuksesta. Me ollaan vaan tuotu se tähän kaupunkiin ja tähän aikaan. Ja me julistetaan sitä suoraan. Me julistetaan sitä, mitä tänne on kirjoitettu. Ei mitään muuta, me ei oteta siitä mitään pois. Me ei lisätä siihen mitään, vaan me julistetaan Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. 9. jae, Luukas 21. Kuuntele tarkkaan, hyvin mielenkiintoista mitä tässä sanotaan. Kun te kuulette sotien ja kapinain melskettä, älkää peljästykö, sillä näiden täytyy ensin tapahtua, mutta loppu ei tule vielä heti. Nyt en lähde spekuloimaan tästä se enempää, mutta me ymmärretään se, että viimeisen 80 vuoden aikana maailma on nähnyt hyvin mielenkiintoisia asioita. Sitten jos mennään vielä takaisin se noin 100 vuotta, niin me voidaan muistaa, että on ollut kaksi maailman sotaa. Tässä sanotaan, kun kuulette sotien ja kapinain melskettä, älkää peljästykö, sillä näiden täytyy tapahtua, mutta loppu ei tule vielä heti. Tässä se sanotaan, ensimmäinen maailmansota, sitten siinä oli välissä 25 vuotta noin rauhan aikaa, sitten syntyi toinen maailmansota, joka kosketti koko tätä planeettaa, jolloin jo monet kristitytkin ajatteli, että onko loppu tullut. Mutta Jeesuksen sanat 2000 vuotta sitten, näiden täytyy tulla, mutta loppu ei vielä tule. Loppu ei vielä tule. Sitten hän sanoi, että kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja sitten tullaan hyvin mielenkiintoiseen kohtaan, jae 11. Tässä sanotaan, tulee suuria maanjäristyksiä, tulee ruttoa, kulkutauteja ja nälän hätää monin paikoin. On historiallinen tutkittu tosiasia, että viimeisen 40 vuoden aikana maanjäristysten esiintymistiheys on moninkertaistunut. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen Raamatun ennustus, mikä on käynyt toteen 1970-luvulta saakka. Maanjäristysten esiintymistiheys tällä planeetalla on suuresti kasvanut. Tulee suuria maanjäristyksiä, tulee ruttoa, kulkutauteja ja nälänhätää monin paikoin. Kuinka moni on kuullut ja ymmärtää sen, että monenlaiset säätilat, ilmastotilat, kuivuus aiheuttaa tänäkin päivänä paljon nälänhätää monissa maissa. Ja voi sanoa näinkin, että jopa Suomessa tietyissä paikkakunnilla ja erityisesti tietyillä
asuntoalueilla, asuinalueilla on sellaisia ihmisiä, joilla voi olla ruokahuolto hyvin heikkoa tällä hetkellä. Se ei ole varsinaisesti nälänhätää, me voisimme sanoa, että se on aliravitsemusta, ja kristittyinä meidät on myös kutsuttu tekemään hyvää ja ruokkimaan niitä, joilla ei ole mitä antaa, mitä syödä, ja joilla ei ole tarpeeksi. Meidät on kutsuttu tuomaan tällainen tasaus. Ja tässä nämä sanotaan, Jeesuksen sanoi, tulee ruttoa ja nälänhätää monin paikoin. Ja taivaalla on oleva peljättäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Nyt en mene tähän sen kauemmin, mutta mä menen tässä eteenpäin. Mitä Jumalan sana tässä julistaa? Jae 12 jatkaa. Ennen tätä kaikkea he käyvät teihin käsiksi ja vainoavat teitä ja vetävät teidät synagogiin ja heittävät vankiloihin ja vievät teidät kuningasta ja maaherrain eteen minun nimeni tähden. Ja näin te joudutte todistamaan. Pankaa siis sydämellenne, ette te edeltäpäin huolehdi, miten te vastaatte puolestanne. Sillä minä annan teille suun ja viisauden, jota vastaa eivät ketkään teidän vastustajanne kykene asettumaan tai väittämään. Ja päätän nyt Jumalan sanan lukemisen siihen, mutta ystävä, mä haluan kertoa sulle, että nämä ajan merkit, mitä me nähdään ympärillä, nämä Raamatun jakeet, mistä nyt äsken luin noin 6 jaetta, 7 jaetta, niin se, mihin mä haluan sua haastaa, joka kuulet minun ääneni, on, että me nähdään kaikki nämä asiat tällä hetkellä, että ne toteutuu meidän ajassa, meidän silmien edessä. Kuuntele oikein tarkkaan, mitä tässä sanotaan. Nämä kaikki toteutuu. Tästä vaalipiiristä, Kanta-Hämeen vaalipiiristä, on Riihimäeltä, Hausjärveltä ehkä tarkemmin sanottuna, mutta Riihimäeltä on äänestetty sellainen kansanedustaja, jota en henkilökohtaisesti tunne. Mutta hän laittoo omalle sosiaalisen median tililleen erään Raamatun paikan alle vuosi sitten. Ja tämän kansanedustajan nimi on ehkä monille täällä tuttu, koska hän on tästä vaalipiiristä. Hänen nimensä on Päivi Räsänen. Kuten sanoin, mä en ole täällä mainostamassa tiettyä puoluetta. Mä en ole täällä mainostamassa jotakin tiettyä kansanedustajaa. Mutta me voidaan ymmärtää, että samalla tavalla, kun me ollaan nähty viimeisten kuukausia aikana kulkutauteja, me ollaan nähty sellainen kulkutauti, sellainen pandemia, mitä maailma ei ole ennen nähnyt. Ja myöskin tällaisia sanomia sodista. Ehkä osa sitä oli myös sitä, että se oli sanomia. Se oli median tekemää sanomaa, että koska nykyään tiedon välitys on niin nopeaa, niin tavallaan ihmisten huoli myös moninkertaistuu verrattuna siihen, mitä se olisi ollut 30 tai 40 tai 50 vuotta sitten. Ja sitten myöskin sanotaan, että kun joku kansanedustaja, joka on uskossa Jeesukseen, laittaa Raamatun kohdan, niin hänet viedään tonne poliisin kuulusteltavaksi 4 kertaan. Niin voit ymmärtää sen, että ollaanko uskonvapautta ja sananvapautta ehkäpä kaventamassa tässä maassa. Onneksi meillä on niin vahva perustuslaki, että me edelleen saadaan aivan vapaasti täällä julistaa. Se on hieno asia. Mutta mihin mä haluaisin, että sä kiinnität erityisesti huomiosi, on se, että Raamattu on totta. Ja jokaisen meidän tulee tehdä se päätös, että otetaanko me vastaan tämän kirjan sanoma vai hylätäänkö me se. Mä en pysty käännyttämään sua, kukaan ei pysty pakottamaan sua, meillä on vapaus julistaa, mutta mä haluan sanoa sinulle, että tänään me ollaan sen vuoksi täällä Hämeenlinnassa ja puhutaan näin suoraan. Ja meillä on myös hyvää ohjelmaa, meillä on kohta hauskaa ohjelmaa. Mä tiedän, että mä oon puhunut tänään hieman eri tavalla, jokainen kaupunki on ollut hieman erilainen. Mutta mä jotenkin koen, että Hämeenlinnassa pitää puhua nämä asiat hyvin suoraan tänään. Jostakin syystä. En tiedä, mistä se johtuu. Ehkä se on se, että joissakin paikoissa, missä näitä asioita olisi pitänyt julistaa, niin niitä ei ole puhuttu näin suoraan. Mutta Raamattu on totta. Ne asiat, sä juuri kuulit, mitä mä luin täältä. Ne asiat, mitä Raamatussa puhutaan, niin on ihan tätä vaalipiiriä myöden. Käy toteen. Me nähdään niiden toteutuvan meidän aikana. Ja tiedätte, tämä on hyviä uutisia siinä mielessä, että Jeesus kutsuu sinua lähelle. Hän rakastaa sua. Kaiken keskellä, tiedätkö, eikö niin, että jos katot historiaa, joku ehkä sanoi, että kumpa olisin saanut elää 1800-luvulla tai 1700-luvulla. Mutta jos sut vietäisi takaisin sinne, niin sä haluaisit nopeasti takaisin tähän hyvinvointiin ja turvallisuuteen, mitä meillä on tänä päivänä, eikö niin? Meillä on myös hyvä aika monin tavoin ja turvallinen aika, mitä me halutaan elää. Mutta mä haluan sanoa sulle, että tässä ajassa, niin kuin koko kristillisen kirkon historian läpi, armon ajan, seurakunnan ajan läpi, Jeesus Kristus on edelleen Herra.
ja hän on meidän turvamme. Ja hän haluaa meidät uskoa täyttää pyhällä hengellä ja sytyttää tulella niin, että me voidaan mennä todistamaan. Meitä on 20 ihmistä, meitä on pastoreita, meitä on terveydenhoitajia, meitä on IT-alan huippukonsultteja, niin kuin Heimo, josta sä juuri kuulit. Meillä on monen yrityksen palveluksessa olevia IT-alan huippuosaajia. Meillä on entisiä VR-läisiä meidän tiimissä. Meillä on monien eri alojen ihmisiä. Mikä meitä yhdistää? Me ollaan niin erilaisia. Meitä on eri maistakin. Meitä on suomalaisia, meitä on pakistanilaisia, meitä on intialaisia. Meitä on jopa englantilaisia tiimissä. Ajattele. Ja mikä meitä yhdistää on se, että Jeesus on tullut meidän sydämme. Kristinusko ei kuulu vaan jonkun tietyn kansakunnan edustajille. Se ei ole kulttuurillinen asia, vaan se on jotakin, minkä sinä voit ottaa vastaan sun sydämessä. Amen. Mä haluaisin vielä, että jokainen uskova tässä paikassa, jos sä voit kohottaa oikean kätesi kohti taivasta. Mä uskon, että Jumala haluaa tässä hetkessä vielä täyttää sua pyhällä hengellä ja tulella ja myös todella kutsua uudella tavalla ottamaan sen paikan valona ja suolana tässä meidän ajan keskellä. Pyhä henki tulee nyt täyttämään monia ihmisiä. Halleluja. Lamborikando sopare vashikiala banorola bandoroshikiaja. Lombre viasso paramandosho. Kiitos Jeesus Kristus, että me saadaan julistaa, että sinä olet Herra yli kaiken. Sinä olet kuningasten kuningas ja herrojen Herra. Ja kiitos siitä, että jokaisen kristityn, jokaisen uskovaisen Herra, täytä tässä hetkessä pyhällä hengellä ja tulella. Kiitos Herra, että annat heille Herra uuden tulen Jumalan asioihin. Kiitos, että sytytät heidät. Mä itse asiassa pyydän, että meidän tiimiläiset, jos voitte mennä joidenkin ihmisten luo sitä mukaan, mitä Pyhä Henki teitä johdattaa, niin voitte laskea ihan käsiä päälle ja voitte siunata heitä, voitte rukoilla heidän puolestaan. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Amen. Kiitos Herra Jeesus. Jumalan kutsu on sun ylläsi. Mä oon tää nainen oranssissa takissa. Mä haluan vaan sanoa sinulle, että Jumalan hyvä kutsu on sun ylläsi ja hän tulee käyttämään sinua. On ollut asioita, minkä läpi oot mennyt ja Jumala tietää ne asiat. Mutta tänään on uusi päivä ja Raamattu sanoi Jesaja 43:19. Katso, minä teen uutta. Älkää entisiä muistelko. Tää sana on erityisesti sinulle sisään. Älkää entisiä muistelko. Älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle. Nyt se puhkeaa kasvuun. Halleluja. Ja Herra hoitaa sinun sydämesi, Herra hoitaa sinun asiasi, mutta saat myös nousta hänen voimassa ja ottaa paikkasi Jumalan suunnitelmassa Jeesuksen nimessä. Halleluja. Korraban. Tiimiläiset, menkää vaan ympäriinsä ja laskekaa käsiä vielä. Johannes, sä voit laskea myös kädesi ja vieruskontaurisi päälle. Mä uskon, että Pyhä Henki haluaa täyttää. Mennään vaan rohkeasti tiimiläiset. Herra haluaa koskettaa ja vahvistaa tässä. Mä pyydän vielä Tatu, jossa voit tulla myös rukoilemaan yhdessä äitisi kanssa, niin voidaan laittaa vielä käsiä päälle tässä muutamia ihmisten päälle. Tulkaa vaan. Halleluja. Kiitos Jeesus hyvyydestäsi, rakkaudestasi. Jeesus, korotamme sinua. Nimi yli kaikkien muiden nimien. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Täytä Herra pyhällä hengellä ja voimalla. Täytä pyhällä hengellä ja tulella. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Ole korotettu Herra, ole ylistetty. Kiitos siitä Herra, mitä teet tässä hetkessä. Kunnia Herra sinulle, kunnia Herra sinulle. Kiitos, että siunaat Herra kokonaisia perheitä. Otat Herra perheet ja avioparit sinun käyttöösi. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos vapaudesta, kiitos ilosta. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus siitä, mitä teet. Täällä Hämeenlinnan torilla tänään. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. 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 Kiitos Jeesus. Joo. Halleluja. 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 Kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Jumalan henki liikkuu vielä tällä. Olin sanomassa stadionilla. Sekin aika tulee. Torilla. Halleluja. Jumalan henki liikkuu tässä torilla. Hän vahvistaa. Hän koskettaa. Hän kutsuu. Ihminen ei kutsu, vaan Jumala kutsuu. Jumala kutsuu ja se on pyhä kutsu. Me ihmiset voidaan vaan olla hänen välikappaleitaan ja sanoa ne sanat ja tehdä ne teot, mitä hän kutsuu meitä tekemään. Pelastus on yksin armosta, yksi uskosta, yksin Kristuksen kautta.
mutta sitten kun me ollaan saatu tulla uskoon, niin hän kutsuu meitä tekemään hyviä tekoja ja hän kutsuu meitä julistamaan elämän sanoja, ennen kaikkea evankeliumin sanaa, mutta myös sitten parantumisen sanomaa, ennalleen asettamisen sanomaa, vahvistumisen sanomaa. Kunnia Herra Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus siitä mitä teet. Kunnia Herra Jeesus. Kiitos siitä Herra mitä teet. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos että vapautat Herra kaikenlaisista kahleista, kaikenlaisista riippuvuuksista Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. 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 Kiitos Herra. Kiitos vapaudesta julistaa Suomessa evankeliumia. Kiitos vapaudesta, Herra, korottaa sinun nimesi. Kiitos vapaudesta julkisella paikalla julistaa, että Jeesus Kristus on Herra. Kiitos, Herra, Hämeenlinnan kaupungista. Herra, me siunataan viranomaisia. Siunataan niitä ihmisiä, jotka avastavat lavan meille tänään. Siunaa jokaista heitä. Kiitos, Herra, tästä hetkestä. Kiitos, että sun pyhä henkesi liikkuu, Herra, voimassa. Täyttää voimalla, ilolla. Halleluja. Kiitos, Herra Jeesus. Ylistetty kuningas. Ylistetty Herra. Kiitos Jeesus. Halleluja, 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 halleluja. Sinäkin, joka katsot YouTuben kautta myöhemmin, niin jos haluat avata sydämesi Jeesukselle, sano vaan tämä lyhyt rukous kanssani. Sano vielä, rakas Jeesus, avaan sydämeni. Otan vastaan ristin täytetyn työ. Haluan tulla uskoon, teen parannuksen synnistä ja maailmallisista asioista. Jeesus, käännyn puoleesi ja hylkään maailmallisuuden ja synnin tiet. Täytä hengelläsi, Jeesus. Anna nälkä sanasi kohtaan ja rohkeus julistaa evankeliumia toisillekin. Ja vielä sanon näin. Olen pelastunut. Olen uudesti syntynyt. Olen matkalla taivaaseen, koska Jeesus on kuninkaani, pelastajani ja Herrani. Aamen. Ja jos YouTuben kautta rukoilit tämän rukouksen, ota yhteyttä tämän kanavan ylläpitäjään. Ja Jumalan palvelijana haluan sanoa sinulle, usko kaikki syntisi anteeksi Jeesuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Ole ystäväni siunattu. Amen. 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 Halleluja. Amen. Amen. Kiitos Jeesus. Nyt ollaan julistettu sanomaa ja tiedätkö mitä? Jeesus sanoi, että te olette maan suola. Jos suola menettää makunsa, niin mihin muualle se joutaa kuin maahan ihmisten tallattavaksi? Mutta mä haluan sanoa, että meillä on suola itsessämme. Me luetaan Jumalan sanaa, me opiskellaan Jumalan sanaa, me halutaan pysyä Jumalan sanassa, me halutaan elää käytännössä sen mukaisesti meidän perhe-elämässä, meidän arkielämässä, meidän avioelämässä. Me halutaan elää puhtaudessa ja pyhyydessä, mihin Pyhä Henki antaa voiman. Ja sen takia me halutaan julistaa näitä totuuden sanoja. Tänään me ollaan hyvin rohkeasti, mä ymmärrän sen, me ollaan rohkeasti julistettu, mutta tää oli tarpeellista tänään. Amen. Niin kuin se on joka päivä ja jokaisessa paikassa. Mutta täytyy sanoa suoraan se, että täällä Hämeenlinnassa mä koin oikein tarpeen, että tätä pitää hyvin väkevästi julistaa. Ja paikalliset uskovat, ottakaa näistä sanoista ihan varteen myöskin se, että nyt on aika rohkeasti ja periksi antamatta julistaa. Ja ihan suoraan julistaa sitä, mitä Raamattu sanoo. Amen. Kunnia Herralle, hän on hyvä. Amen. Meillä on lahjakortteja, meillä on paljon siunauksia, mitä me annetaan vielä ihmisille ja me siirrytään kohta tähän, mutta mä koen vaan, että vielä julistan tässä yhden laulun ajan, pysäyttämätön Jumala, ja sen jälkeen Anna-Maria, niin haluan pyytää sua vielä julistamaan tästä Jumalan parhaista suunnitelmasta, ja Anna-Maria on voideltu julistaja, älä lähde vielä, vaan pysy hetken verran vielä meidän kanssa, koska Anna-Marialla on vielä sanoma, jonka Pyhä Henki laski hänen sydämelleen, mutta kuunnellaan ensin. Pysäyttämätön Jumala. Otettiin pieni neuvottelu tossa ja tehdään semmonen muutos tässä, että jätetään yksi kappale nyt välistä, se voidaan vaikka lopuksi sitten vielä kuulla. Mutta Anna-Marialla on mahtava kappale. Sen niminen, moni saattaa tuntea ihan radiokanavilta, sen nimi on Mestaripiirros ja tämä puhuu siitä, kuinka ainutlaatuisesti Jumala on luonut juuri sinut. Ja Anna-Maria, jos haluat sanoa lisää tästä, niin ole hyvä. Yes. Joo, tosiaan. Tämä kappale on Mariskan tekemä Mestaripiirros. Ja
se kertoo mahtavalla tavalla siitä, mitä itse asiassa psalmi 139 sanoo siitä, miten ihmeellisesti meidät on luotu. Ja mä vaan pyydän, että ota vastaan tämän laulun sanat itsellesi. Kylven niissä tämän laulun ajan. Ja tosiaan niin kun, anna sen painautua sun sydämeen. Et tiedä, että Jumala on luonut sut ihmeellisesti. Sulla on tarkoitus sun elämässä. Sä oot tehty mittatilaustyönä tätä aikaa varten. Ja ota vastaan tää kaikkinensa. Ja oot tosi siunattu. Niin kuin pastori Jussi tuossa sanoi, pyhänkin alkoi puhua siitä Jumalan parhaasta. Toki hän on puhunut siitä monta kertaa aikaisemminkin, mutta tosiaan sitä sanomaa eilen. Ja tuli Raamatun paikka Roomalaiskirja 8.32. Ja tosiaan, jos olet just uskoon tullut, niin nämä voi tuntua vähän hassulta nämä asiat ihan ensimmäiseksi, mutta anna Jumalan tehdä työtä tänä aikana. Mutta se, että kun me ollaan vähän pidempään ollut uskossa ja seurattu Herraa, niin me tiedetään, että on niin paljon enemmän. Se, mitä me nähdään nyt, niin se ei ole siinä, vaan on niin paljon enemmän. Ehkä hän on laittanut sun sisälle jonkun vision, jonkun näyn tai unelmia, mitä hän on todella niin kuin tallettanut sun sydämeen, mitä sä et ole vielä nähnyt tulevan toteen, mutta sä odotat sitä. Sä odotat sitä. Sä odotat, että se odotus täyttyy, mutta se ei ole vielä tässä, mutta sä näet sen sun hengellisillä silmillä. Roomalaiskirja 8.32 sanoo, hän joka ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa. Amen. Hänen kanssansa. Me ei tehdä mitään yksin, me ei tulla uskoon yksin, vaan me tullaan uskoon Jeesukseen Kristukseen. Amen. Amen. Ja hänen kanssansa me saadaan ne. Hänen kanssaan hän lahjoittaa meille ne. Sen kaiken hyvän, sen yltäkylläisen elämän, mitä Johannes 10.10 sanoi, että vihollinen tulee ainoastaan vaan varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta Jeesus tuli, että meillä on yltäkylläinen, meillä on ion kaikkinen elämä hänen kanssaan. Amen. Hänen kanssaan. Amen.
Siksi Jumala sanoi, että mä en koskaan hylkää enkä jätä sua, koska hän on meidän kanssaan, Emmanuel, Jumala meidän keskellämme, eiks niin? Amen. Amen. Jos sä oot tullut just uskoon, sä voit sanoa joo. Joo. Jos sä oot tullut pidempään uskoon, niin sit mä odotan sulta, että sä sanot amen. Amen. Ja välillä vähän halleluja. Amen. Halleluja. Roomalaiskirje 8. Se on ihan tykki. Koko Raamattu on tykki, mutta Roomalaiskirje on tykki. Se kertoo siitä, miten siitä Jumalan hyvyydestä. Siitä, että keitä me ollaan hänessä ja hänen avustaan. Siitä, miten kaikki on häneltä saatu ja miten hän on meidät kutsunut. Se koko luku, se puhuu Jumalan lahjasta kaikkinensa. Koska se, joka kutsuu, niin se myös vanhurskauttaa. Se, joka kutsuu, on edeltä määrännyt meidät. Ajatelkaa, että te olette edeltä määrätty. Te olette luotu Jumalan kuvaksi. Se näkyy heti ensimmäisen Mooseksen kirjasta, ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisestä luvusta. Hän on luonut meidät. Hän on luonut kaiken. Se jatkaa toiseen lukuun myös. Ja siksi on niin tärkeää, että me ymmärretään, että jokaisella sanalla, mitä Raamatus sanotaan ja mitä siellä käytetään, on väliä. Koska Roomalaiskirje 3:4 sanoo, että pois se, olkoon Jumala totinen, mutta jokainen ihminen valhettelija. Se, mitä Jumala on laittanut sun elämään, sun sydämeen, ja tämä teema on Jumalan paras, niin se, mitä Jumala on laittanut sun sisimpään, niin se on oikeasti parasta. Laulujen laulussa sanotaan 4:7, että sinussa ei ole yhtään virhettä. Hän sanoi Kaunokaisen kanssa, sinussa ei ole yhtään virhettä. Mitä Jumala luo, niin se on täydellistä. Kyllä. Ja se on niin mahtavaa. Amen. Jumala ei voi siis koskaan valehdella. Kaikki, mitä hän puhuu sulle, se on totta. Se on totuus. Jumala ei voi koskaan valehdella, koska hän on tie, totuus ja elämä. Johannes 14:6 sanoo sen. Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Minä olen tie, totuus ja elämä. Amen. On monia asioita, jotka on totta, mutta on vain yksi totuus, se on Jeesus Kristus. Amen. Ja tosiaan, kun mietitään sitä Jumalan täyteyttä, sitä Jumalan täydellistä, sitä Jumalan parasta, niin mä haluan lukea teille Efesolaiskirjeestä, mitä Paavali rukoilee. Tää on kans tykki. Kaikki Raamatussa on tykkejä, sit on tykkejä. Amen. Mä luen teille Efesolaiskirjeestä 3:14-19. Tää on rukous ja tää on nimenomaan siitä täyteydestä, siitä Jumalan parhaasta. Sen tähden minä notkistan polveni isäni edessä, josta kaikki millä isä on taivaissa ja maan päällä saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkia tietoa ylempänä, että tulisitte täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Amen. Halleluja! Halleluja! Amen. Halleluja! Halleluja! Se kaikki täyteys. Paavali rukoili uskoville Jumalan kaikkea täyteyttä. Sitä Jumalan parasta, että me voitais käsittää se. Että se tulee niin todelliseksi meille, että kun me mennään kadulle, me mennään meidän uskon siskolle ja veljelle sanomaan, niin se on täynnä sitä täyteyttä, joka Jeesus Kristus on. Halleluja. Halleluja. Ja se, mitä Jumala haluaa meille, niin Johannes 10:10 sanoi, että Jeesus tuli, että meillä on iankaikkinen elämä ja yltäkylläinen elämä. Ja se tarkoittaa sitä kaikkea. Hengellistä, fyysistä, psyykkistä, meidän sielun terveyttä ja eheyttä, kokonaisuutta. Jumala haluaa, että me ollaan eheitä täysin. Ja se Jumalan paras tulee siitä, että me ei haluta kompromisseja. Me ei lähetä kompromisseihin. Me ei lähetä niihin toisteksi parhaisiin juttuihin, vaan me halutaan se paras. Ja me sanotaan, että Herra,
anna se paras. Tässä mä oon. Et jos sä oot kuollut mun puolesta, jos sä oot sovittanut kaikki mun syntini, amen, niin miten mä voisin haluta toisteksi parhaan? We go all in. Me mennään kaikki, niinku kaikki peliin. Jos te mietitte vaikka maailmanmestaruuskisoja, jääkiekon maailmanmestaruuskisoja, ei sinne mennä neppailee. Ei sinne mennä silleen, että no, otetaan tota, voitetaanko me noin ruotsalaiset vai ei. No ei! Jos me niinku, jos me ollaan treenattu koko vuosi. Tänne penkkikin varmaan on ihan 150 penkistä. Niin ei me nyt mennä sinne matkustata jonnekin vaikka Tukholmaa. Ja mennä neppailemaan sinne, että no katsotaan, että mitäköhän tästä tulee. Ei! Mä ollaan silleen, että me halutaan voittaa, me halutaan se maailmanmestaruus! Se on mun! Amen! Se on! Sano munkaan yhtään, että mä haluun Jumalan parhaa. Mä haluan Jumalan parhaa. Mä en tyydy siihen toiseksi parhaimpaan. Mä haluan Jumalan parhaan. Haluan Jumalan parhaan. Jeesus maksoi niin kalliin hinnan. Ja sillä Jumalan parhaalla me tuodaan se paras kunnia. Ja oikeasti kunnia Jumalalle. Se tuo kunnia hänen nimelleen, kun me sanotaan, että me halutaan sun paras. Näytti miltä näytti, tuntui miltä tuntui, mutta mä haluan sun parhaa. Amen. Mä haluan kysyä sulta, rakas ystävä, uskon sisko ja veli. Tai sitten joku, joka vielä tunnustelee. Että onko sun elämässä jotain, mikä on jäänyt vajaaksi. Jotain, mikä ei ole täyttynyt. Jotain, mitä sä näet, ettei se ole Jumalan paras sun elämässä. Mä haluan kysyä sulta, että onko sun elämässä jotain, missä tiedät tehneesi ehkä kompromissin. Tai sä vetäytyneesi pois siitä Jumalan parhaasta ehkä jonkun pelon, taloudellisen tilanteen. Tai vaikka sit ihmisten miellyttämisen vuoksi. Tietenkin se toinen Timoteuskirje 1.7 sanoo, sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Ja mä sanon sulle nyt, että mene takas tänään siihen Jumalan parhaaseen. Päätä tänään ja sano mukaan tää, sano tää mun perässä, että Herra Jeesus. Herra Jeesus. Mä haluan palata ja tulla sun parhaalle tielle. Haluan palata ja tulla sinun parhaalle tielle. Mä haluan vastaanottaa sen. Haluan vastaanottaa sen. Kaiken sen. Mitä sulla on mulle. Mä kieltäydyn järkeilemästä. Mä kieltäydyn järkeilemästä sitä. Vaan mä otan vastaan. Jumalan parhaan. Mun elämääni varten. Jeesuksen Kristuksen. Kallisarvoisessa nimessä. Ja maahan vuodatetussa veressä. Joten älä pelkää, äläkä epäröi, sillä Herra on sun kanssa. Ja mä vielä päätän tähän Efesolaiskirjeen 3.20 ja 21, koska tää on niin hyvä ase. Jumala on niin hyvä. Mä luen tämän, aloitan tästä 20 jakeesta. Mutta hänelle, me ollaan nyt, muistakaa tämä, että me ollaan nyt rukoiltu se, että mä haluan sen Jumalan parhaan kaikesta. Niin sit tulee tää jae 20. Ai, ootko valmis, onko se turvamökiä? Tää alkaa olemaan. Nyt, ootteko te valmiit kuulemaan? Ootte? Joo, varautukaa. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Amen. Hänelle kunnia, halleluja, seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Amen. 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 Kiitos Jeesus. Mahtavaa. Kiitos sisar Anna-Maria, aivan loistavaa. Mahtava sanoma. Ja tiedätkö mitä, mä uskon, että tämä sanoma kosketti monia teistä. Ja jos sun täytyy alkaa seurata Jumalan kutsua, mä uskon, että täällä on monia, joita Jumala kutsuu nyt menemään eteenpäin uskossa siihen parhaaseen, mistä Anna-Maria kertoi juuri.
niin mä haluan sanoa sulle, meillä on Helsingissä Raamattukoulu. Hämeenlinna on niin lähellä Helsinkiä, että täältä voi käydä Helsingissä Raamattukoulussa tiistaista perjantaihin. Älä kaikkia käytännön asioita ala nyt miettimään heti. Älä miettimään niitä nyt. Mutta jos sä koet sen Jumalan kutsun, jos sä haluat oppia tuntemaan Raamattua paremmin, jos sä haluat mennä eteenpäin sun uskossa, sun kutsussa. Joku ehkä kokee tässä, mä koen, että täällä on yksi ihminen tässä torilla ainakin, joka kokee todella, että sun sydän on olla evankelista. Niitä Raamattukoulu on sulle, koska me mennään joka kesä ja myös joka viikonloppu. Me mennään eri puolille Helsinkiä ja pääkaupunkiseutua, eri puolille Suomea, jopa eri puolille maailmaa julistamaan. Hyviä uutisia Jeesuksesta Kristuksesta. Sä opit saarnaamaan, sä opit voittamaan sieluja, sä opit ennen kaikkea enemmän Raamatusta, mikä antaa lujan pohjan sun elämälle, kaikilla elämäalueilla, koska sun täytyy juurtua Jumalan sanaan. Mä tiedän, että monilla täällä on yliluonnollisia kokemuksia. Ehkä enkeli on ilmestynyt sulle, en tiedä. Ehkä sä oot kokenut Jumalan läsnäoloa jossain rukouspalvelussa, mutta tiedätkö, on niin tärkeää, että me uskovina, että me juurrutaan Jumalan sanaan. Se on meidän perustuksemme. Toistan vielä, Jumalan sana on meidän perustuksemme, ei kokemukset. Herra antaa sulle kyllä kokemuksiakin hänen läsnäolossaan. Opit tuntemaan Jumalan sana. Jos sä oot kiinnostunut Raamattukoulusta, niin meillä on esitteitä. We have Bible school brochures, if some of you team members could have them ready right now. We got Bible school brochures. Ja me voidaan antaa yksi näistä esitteistä sulle. Jos olet kiinnostunut Raamattukoulusta, meillä on Zoe, jolla on tämä hieno lippalakki päässä, Army Lippis. Niin voitko nostaa sun kättä? Tämä ei vielä sitouta sua mihinkään, jos sä vaan haluat lisää tietoa. Kohota sun käsi nyt. Siellä on 1, 2, 3, yes, eli 4. Eli Zoe, if you can go and keep your hand raised for a while. Jos voit pitää käden koholla aivan hetken verran. Zoe, if you can give one to everyone and if they can fill out their information to that contact page so we can send them more information. Eli pyydetään vielä, että sä saat myös kynän käteesi. If you can give them also pen so they can write their name. Keep your hand raised. Pidä sun käsi vielä ylhäällä hetken aikaa. Tuolla takana on vielä. We got one on this side here, ushers. If you can help here, yes, that's wonderful. Ja pyydän vielä, että täytä sun yhteystiedot, ainakin nimi ja puhelinnumero ja e-mail, niin me saadaan suhun yhteyttä. Me ihan ensimmäisenä lähetetään sulle e-mailillä. Ja sä voit tehdä sillä, että sä täytät sen yhteystietosivun ja sitten jätät sen meille. Ja me voidaan lähettää sulle sitten lisää tietoa Raamattukoulusta mahdollisimman pian. Nyt on aika valmistautua. Juuri näin. Mä sanon sulle, mä tiesin tän. Mä haluaisin sanoa ihan, sä kaveri, mä uskon, että sä oot suomenkielinen, jolla on tää punainen ruutupaita. Sinä juuri, joka seisot siellä vasemmalla, minusta katsoen. Mulla on vielä, mä uskon, että tässä kohdassa, niin mä haluan rohkaisevan sanoa sulle. Mä koen todella, että Herra, Jumala puhuu vielä erityisesti sulle, jolla on tää punainen ruutupaita. Mä uskon, että sä oot suomenkielinen. Jumalalla on suunnitelma sun elämälle. Ja sä oot sellainen mies, niin kuin Pietari oli Raamatun aikana. Pietari lähti seuraamaan Jeesusta ja jätti ne asiat. Hän oli kalastaja. Pietari oli ammattikalastaja. Pietari jätti ne verkot ja sen kalastusbisneksen. Ja mä koen näin. Mä en tiedä, onko sä ollut uskossa kauan vai mietitkö vasta näitä asioita. Mutta mä haluan sanoa sulle vaan sen, mitä mä sydämessäni koen Jumalan edessä. Että Jumalalla on sulle suunnitelma ja jos sä lähdet seuraamaan. Se on sun valinta. Mutta jos sä lähdet sitä suunnitelmaa seuraamaan, niin hän tulee viemään sut eri paikkoihin. Ei pelkästään Suomessa, vaan myös ihan ulkomaita myöden. Ja sä tulet julistamaan Jumalan sanaa, tätä hyvää sanomaa, toivon sanomaa, ratkaisua tämän maailman ongelmiin. Ja se on sellainen tehtävä. Jumalan käsi on suojellut ja varjellut sua sun elämän halki erilaisissa tilanteissa. Sä oot nyt täällä, sä et oo täällä sattumalta. Ja jos sä päätät sen, jos sä valitset sen, Jumala kunnioittaa aina miehen päätöstä. Jos sä valitset lähteä seuraamaan häntä, niin sä voit tietää, että Johannes 10:10 on totta sinun elämäsi kohdalla. Minä tulen antamaan teille ikuisen elämän ja yltäkylläisen elämän. Ja se yltäkylläinen elämä tarkoittaa hyvää elämää täällä maan päällä. Se ei tarkoita sitä, ettei tulisi haasteita ja vastuksia joskus, mutta se tarkoittaa sitä, että me eletään Jumalan suunnitelmassa ja hänen armonsa kantaa ja vie meitä eteenpäin, kun tulee taisteluitakin.
joskus, niin me voitetaan niissä taisteluissa Jumalan voimassa. Ja Jumalalla on sulle hyvä suunnitelma. Lähde seuraamaan sitä kutsua. Ja sä saat itse päättää, mitä teet sen suhteen. Mutta tää on se sana, minkä mä saan Jumalan maailmoista sinulle tänään. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ja olkaa jokainen siunattu. Olkaa jokainen siunattu Jeesuksen nimessä. Ja vielä, Zoe, if you can go around. Somebody else can take care of sausages now. Joku voi, toinen voi pyörittää ne makkarat. Ehkä huomenna voi olla, ettei laiteta makkarashouta pystyy ollenkaan, mutta mä tiedän, että sä tulit siunattuiksi näistä makkaroista aivan varmasti. Mä pyydän Zoe, if you can go around and those people who are interested about the Bible school, if we can just make sure that we get their contact info so we can send them more info. Thank you so much. Eli hei, Hämeenlinna, me kiitetään ja kuitataan, mutta meillä on yksi tärkeä asia. Me ollaan luvattu tää. Meillä on vielä... Yes. Mutta I really feel right now what we're gonna do. We're gonna bless people. Eli mitä me tullaan tekemään nyt, niin mä tiedän, että jotkut ihmiset tuli tänne ihan senkin takia, että me mainostettiin, että meillä on lahjakortteja jaossa. Eli nyt onko arvontakone käynyt jo vai käytetäänkö se tässä näin, tässä kohtaa? Okei, eli arvontaa ei ole vielä tehty, mutta nyt on aika hyvät mahdollisuudet voittaa. Koska meillä on 4 lahjakorttia. Meillä on pääpalkintona 20 euron lahjakortti K-Markettiin. Sitten meillä on 10 lahjakortti Tokmanniin, 10 lahjakortti Sokokseen, tai itse asiassa S-ryhmä sanotaan nykyään. Ja sitten meillä on 10 lahjakortti tuonne Hesburgeriin. Ja nyt me niinku uskotaan ja rukoillaan, että ne menee just oikeille ihmisille, joille se on suuri siunaus. Ja sitten meillä on myös kouluikäisille lapsille, mä voisin sanoa sen, meillä on makeisbusseja aika paljon, niin me haluttaisiin, mä tiedän, että aikuisetkin tykkää karkista, mutta voidaanko aikuiset sopia tänään, että tänään siunataan lapsia ennen kaikkea. Mutta kyllä meillä taitaa olla jonkun verran ylijäämääkin, niin saat kuule hyviä karkkeja täältä, laitetaan jakoon. Mutta Anna-Maria, tuu sä vetämään tää osuus tässä näin. Varmistetaan ainakin nyt, että jokainen lapsi, joka on täällä, niin saa karkkipussia ja laitetaan homma eteenpäin. Ja sen jälkeen vielä ihan täältä lopuksi, niin vielä jos sulla on jotain vaivaa sun kehossa, jotain sairautta sun kehossa, niin Anna-Maria tulee palvelemaan myös pyhässä hengessä ja Jumalan voimassa. Ja hän Jeesuksen voimassa toimii ja parantaa sairaat. Amen. Jees, mahtavaa. Otetaan lapset ensin, koska ne on pienempiä ja ne on odottanut. Yes. Niin ketäs lapsia meillä on täällä? Lapset, tulkaa tänne eteen. Lapset eteen. Tulkaa pian eteen. Kaikki lapset. Joo. Minun me tuonne kakkelle. Tulkaa tänne eteen vaan. Tänne eteen seisomaan. Yes. Come on. Nyt siunataan lapsia. Ne on ollut niin reippaita. Lapset on ollut reippaita. Ui, anteeksi. Anna tänne vaan. Aikuisille kanssa. Hei. Mahtavaa, lapset tulee siunatuksi. Lapset on Jumalan lahja. Mahtavia lapsia, hyvä meidän tulevaisuus. Meidän pitää hyvää huolta lapsista. Iloita ja kehuu niitä ja puhuu rohkaisevasti. Amen. Yes. Mutta mennään siihen arvontaan, koska aikuisetkin on joutunut vähän odottaa tätä arvontaa. Ai ai! Kuinka moni aikuinen on täällä innoissaan odottamassa, että mä voitan? Hyvä! Siellä on yksi rohkea, joka uskaltaa tunnustaa. Kukaan muu ei uskalla myöntää, että no salasta. Täällä mä toivon, että mä voitan. Mut jes, Jumala katsoo uskoon. Meillä on pakko jakaa yksi todistus Lieksasta. Siellä oli semmonen poika, joka tuli siskonsa kanssa käymään siinä. Ja hän kysyi, että Anna-Maria, että voiko tosta oikeesti, niin kuin, voiko sen saada sen lahjakortin? Ja mä sanoin, että kuule, laita usko, että sä saat. Ja se poika meni penkkiin istumaan eturiviin ja sitten se sanoi mulle jälkeenpäin, että
hän oli kyllä sitten alkanut toivomaan, että kyllä hän sen lahjakortin sitten saisi. Ja kuulkaa se viimeinen, meillä oli 4 lahjakorttia, mitä me siellä niin kuin annettiin, niin se viimeinen meni sille pojalle. Se oli meille tosi iso todistus ja Pyhä Henki vahvisti sitten muillekin tiimin jäsenille, että tämä poika tulee voittamaan sen. Mutta lähetään nyt sitten. Hei, pitää tehdä näin. Hengessä mukana. Kuka? Kenelle tämä menee? Ja tässä on 10 lahjakortti Tommaan. Ja se lähtee... Jukka! Jukka! Tuu hakemaan tästä näin. Oliks säkin Jukka? Okei, se on itse asiassa toinen. Okei! Joo. Kaksi. Mut nyt meidän pitää antaa myös hänelle. Kyllä, justiin näin. Älä pääse hänelle, niin annetaan täältä Joo. Hyvä. Tehdäänkö näin, että täällä oli 2 Jukkaa. Tuu vaan hakee. Hei Jukka. Mahtavaa. Dabu on noin. Se on Topmanni. Joo. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Okei. Okay. Sitten me voidaan ottaa vielä 1 täältä. Mahtavaa. Yes. Ja sitten... Tomi Pöllänen. Onko Tomi Pöllänen? Hei! Hyvä. Yes. Ja sieltä lähtee kanssani Topmanin 10 lahjakortti. Ole hyvä. Yes, mahtavaa. Ja meillä on sitten niin kuin viimeisenä toi 20 K-kaupan lahjakortti. Ja nyt lähtee vielä 10 S-ryhmän lahjakortti. Katsotaan, kenelle se menee. Joka päivä. Hilja Salo. No niin. Yeah, hyvä Hilja. Mä annan high fiveit täältä kauempaa. Kyllä. Ja nyt lähtee se viimeinen 20 euron K-ryhmän lahjakortti. Laittakaapa nyt. Hei. Nyt vähän arpajaistunnelmaa. Yes. Kenelle antajaistunnelma? Ei mitään arpajaista. Annetaan. No niin. Ja. Vesa Tuominen! Vesa. Löytyykö Vesa Tuomista? Mitä on paikalla, että voi? Vesa Tuominen! Ei oo. Sitten pois. Seuraava! Jännitystä. Seppo Aaltonen! Seppo, ei oo. Löytyykö paikalta? Ei oo. Seuraava nimi. Pitää olla paikalla, että voittaa. Sofia. Yeah. Siellä. Sofia voitti parhaan palkinnon. Mä käyn vielä. Aivan mahtavaa. Anta aplodit. Hyvä, hei, me halutaan kiittää. Mä uskon, että jokainen on tullut siunatuksi. Me ollaan annettu karkkipusseja, grillimakkaraa, siellä on vielä muutama tuolla pannulla. Ja niitä on tosiaan, jos et ole vielä saanut yhtä, niin ennen kaikkea sulle halutaan vielä, siellä on tarjolla. Ja pidetään siinä jonkunlainen hyvä järjestys kuitenkin. Ja jos oot jo yhden saanut, niin jätetään muillekin. Ei sinänsä, että meillä ei lasketa, mutta varmistetaan, että kaikki ne, jotka haluaa, niin saa ainakin sen yhden. Niitä on vielä jäljellä, mutta me hei kiitetään sinua, että sä oot tullut. On ollut tosi mahtavaa. Moni on teistä ollut koko tämän ajan 1,5 tuntia tässä paikan päällä. Elikkä jätä meille vielä sun yhteystiedot ton rekisteröintikortin kautta, jos jostain syystä et ole vielä meidän yhteystietolistalla, koska me pidetään Hämeenlinnassa kokouksia aina pari kuukauden välein. Meillä on ollut tilaisuuksia tuossa Palokunnan katu 12. Se on Hämeen suoja nimeltään se paikka, missä meillä on ollut tilaisuuksia. Varmasti sinne tullaan tuossa alkusyksystä jossain kohtaa. Ja sitten halutaan rohkaista, että seuratkaa netistä YouTube-kanavia River Helsinki ja River Church Finland. Ja sitten myös Facebookista meidät löytää River Helsinki.